Meinasitteko te tänään osallistua tähän ilmaiseen pussitempaukseen? Oli tarkoitus käydä Hammaslahdessa. Eli siinä nyt tulo sitten 9 € säästö eestä kasvikun, jos se on ilmainen kerran. No mitenkä usein te noin ylipäänsä käytätte Joensuun joukkoliikennepalveluita? Viime talvena, jolloin hinnat oli edullisemmat, niin monta kertaa viikossa. Mutta nyt on harkinnan alla valitettavasti. Miksi on harkinnan alla? 4,5 € on kova hinta. Onko kaupunkilaiset antanut palautetta tästä uudistuneesta joukkoliikennejärjestelmästä? Että onko siellä tullut risuja tai ruusuja? No tässä vähemmän. Kyllä on muutama palaute tullut. Esimerkiksi kun käteisinnossa on siirrytty vyöhykemaksuihin, niin siinä vyöhykkeen rajalla olijat ovat sitten kärsineet siitä, että hinta on noussut. Enempi palautetta on tullut ihan kaupungin palautesivujen kautta sitten. Tai jollakin paikkakunnilla tämä tempaus on järjestetty esimerkiksi lauantaina, niin onko tämä maanantai nyt miten otollinen tälle tempaukselle? No halusimme tämän maanantaipäivän, kun tämä on se kansainvälinen auton vapaa päivä, jolloin auto jätettäisiin kotiin, niin halusimme olla siinä rintamassa. Toki ehkä viikonloppuna olisi asiointikulkijoita ollut enemmän. Miten utopistinen ajatus on, että Joensuussa olisi aina ilmainen bussiliikenne? Tässä taloudellisessa tilanteessa voin sanoa, että aika utopistista varmaan on. Ei ehkä ihan näköpiirissä tällä hetkellä. No miltä se tuntuu olla niin sanotusti jäniksenä kyyssä nyt? No ihan mukavalta. Kuva ei kastanut tuossa polkiessa tänään, niin meillä on meistä kuivana matkustettavuus. Tuossa sanoit, että pyörällä yleensä liikut Joensuussa, mutta kuinka usein sä sitten näihin busseihin hyppäät muuten? No ei, kyllä on nyt vähän aikaan tullut hyppäätty, että varmaan viimeksi sitten yläaste aikana kuin 4 vuotta sitten. Onko sinun mielestä opiskelijalle liian kallista tuo bussilla matkustaminen? No ei varmaan liian kallista, mutta kun ei sitä opintotukea niin hirveästi tunne, meillä on mistä säästellä johonkin muuhun kuin bussi, jos vaan pystyy pyörällä kulkemaan esimerkiksi.